Hei! Tervetuloa Festarikameran pariin. Tällä kertaa meillä on vieraana Steven & Seagulls -yhtyeestä Simo, Tomi ja Hermanni. Tervetuloa! Tulitte juuri tuolta PP-klubin lavalta tekemästä soundcheckia. Miltä siellä klubilla näytti? Iso lava ja isot kamat, mukava mennä soittaa illalla. Toivottavasti tulee paljon porukkaa. Uskallatteko paljastaa, että mitä on illalla luvassa? No siellä on ainakin Hankasalmen ainut paljaselkäinen intiaani ja paljasta pintaa ja banjomusiikkia. Millainen festarikesä teillä on kaiken kaikkiaan tulossa? No aika harva. Olisiko meillä ehkä yhden käden laskettavia festareita? Millaisia muita keikkoja teillä on sitten tulossa tässä kesän aikana? No laivoilla käydään ja on yökerhokeikkaa ja yökerhoja enimmäkseen. Tänään Steven & Seagullsin voi siis bongata meidän PP-klubilta nauruterapiaa illassa kello 23. Festarikamera päättää tähän. Nähdään taas. Hei hei!